Se on M-kirjain. Mikä on kastemadossa ensimmäinen? K. Mikä on auringossa ensimmäinen? Mikä on kupissa ensimmäinen kirjain? K. Mikä on pilvessä eka? P. Mikä on kellossa eka? K. Mikä on linnussa eka kirjain? Ä. Tämä on se L-kirjain. Tuo L-kirjain. Mikä on xylofonissa eka kirjain? Tuossa. K. Mikä on sitruunassa eka? S. No niin. Osaatko jo aakkoset? Isoisä opettaa Eetulle kirjaimia. Isoisä sanoo jonkin kirjaimen ja näyttää sen kuvan, jolloin Eetu keksi sille kirjaimelle alkavan sanan. Joko se loppu? Ei vielä. Eikö vielä? Tässä on vielä yksi sivu. Yksi sivu vielä. Eetu osaa laskea. Eetu on yökylässä isovanhemmillaan. Kylpyhuoneessa on paljon laskettavaa. Etsii ja laske tavaroita. Montako laivaa tässä on? Yksi. Montako ankkaa tässä? 2. Montako hiusharjaa? 3. Montako pyyhettä? 1. 2. 3. 4. Montako niitä oli? Laskepa monta. 1. 2. Niin. 3. 4 oli.